Moro. Palloarvonta on nyt ratkennut. Siihen on osallistu 168 katsoja. Voittajalle on ilmoitettu henkilökohtaisesti. Onneksi olkoon. Ja kiitos kaikille osallistujille. Kello on 5:30. Aamurundi. Ei tuule virettäkään eikä ketään missään. Kyllähän tää on kesä kauneimmilla. Hiisi Golfi 1. 321 metriä pitkä parnelon. Mä laitan sinne drive. Tohon keskiraita. Ehkä pikkasen väylän vasempaan laitaan. Mä löin sinne 60 vedke. Lippu on tuolla oikeassa laidassa ja toi kriini on kyllä todella kuperani. Niin täytyy saada silleen, että ei jäisi tonne lipun yläpuolelle. Mä vedän sinne 62 metriä ilmassa suoraan lippuun päin. Se jäi vähän enemmän lyhyeksi kuin mä ajattelin, niin tossa on nytte sitten birkkuputti. Olen reilu 5 metriä, mutta on ainakin lipu oikealla puolella täällä alapuolella, niin koitetaan, katsotaan kuin tässä käy. Aamukaste vähän jarrutti tota menoa, mutta hyvä paariputti kuitenkin, niin tästä tää lähtee. Tässä siinä on joku tullut kalalle ja... Tuleeko kalaa? Ensimmäinen kahdesta paikallisesta monsterista. Kakkosväylä, par kolmonen. 105,7 lippu ylämäke. Mä lyön sinne rautaviitosen. Tää pitäis mennä 160 metriä ilmassa, niin tää pitäis olla just niin kuin pitää, että nyt vaan sit kaikki aikojen lyönti. Niin. Vähän jäi tonne oikeelle riippuun, mut mä uskon, että mitta oli aika hyvä. Lähti kuitenkin lavasta, osu vähän sinne päin. Se on se pelikirja ensimmäinen sivu. Osu pallo. Kolmonen. Par nelonen. Oi 300 metriä. Mä vedän tän drivilla suoraan lippuun päin. Nyt lähtee. Nyt vedetään. Nyt aukee ne alaselän jumit, jos niitä vielä tähän aikaan aamusta. Tää on kyllä tällainen ainutlaatuinen kokemus. Mä täysin aamurunde ennen 6 lähtöä, niin en muista. Golfkentällä kyllä mä oon tähän aikaan ollut. Mä oon ollut golfkentähoitajana. Mä menin golfkentähoitajaksi, niin mä olisin tänne ollut hautausmaalla. Ja sitten mä kävin siellä kenttämestarin jutulla. Ja se kysyi, että no mitä sä oot ollut siellä hautuumaalla. Mitä sä luulet, että sä pärjäät täällä golfkenttäympäristössä. Niin mä sanoisin, että kyllä mä uskon, että mä pärjään hyvin. Että nää on melkein sama asia. Golfkentällä maan alle laitetaan pallo ja hautausmaalla pelaaja. Nelonen. 366 metriä pitkä par nelonen. Mä lyön sinne drivin. Osuuks lapaa? Se on nyt tässä pelikirja ensimmäinen sivu. Tosi hyvä drive, mutta taisin vetää sen tuolta shikaanista puhki vasemmalle raffi. Mennään katto. 123 ylämäki. Pieni myötätuuli. Mä lyön sinne pitsin, koska noi greenit oli aika kovat ja ympäristöt, niin todennäköisesti tää pomppii aika lähelle. Jos nää mun viritysprojektit kiinnostaa, niin ottakaa mun Instagram-seuranta. Sinne storeihin mä painan mut treenimatskuja. Melkein joka reenistä jotain. Niin käykää sieltä kattoo. Mä tosi paljon käytän tota kameraa apuna nois reeneissä, niin siitä sitä aika luontevasti tulee sit sitä matsku. Mulle kamerasta on reeneissä tosi iso apu. Ei tarvi arvailla, että mitä tapahtuu, että pystyy tarkistamaan. Se ei kyllä sovi ihan kaikille. Mut kannattaa koittaa, jos ette ole
kokeilu. Kännykällä pystyy hyvin kuvaamaan ja saa sellaisia telineitä, millä saa kiinni, niin ei maksa montaa kymppiä. Hyi! Niin kuin ne paremmissa piireissä sano. 338 metriä. Satasen kyltti on just tossa ojan edessä, eli mä en pääse siitä ojasta yli. Ja vähän myötä tuulee alamäkeen, niin nyt täytyy olla tarkkana, ettei vedetä lähellekään tota ojaa. Todennäköisesti kaivetaan talismaanin repusta. Kaikki kaivaa jotkut taikarummut esiin. Pitää sellaista hiljaista huminaa. Tai sitten talismaani, talismaani, talismaani. Sitten jos vaimo tai joku muu sukulainen siellä ihmettelee, että mitä te oikein teette, niin sanotte vaan, että se Kyllönen pyys, niin ne ymmärtää kyllä. Talismaani, talismaani, talismaani. Kyllä se tuntuu, että siinä on vielä vähän taikavoimaa jäljellä tossa mailassa. Se toimii vaikka näin aikainen aamu. Erikoinen maila. Ehkä mä myyn se Copperfieldin Davidille taikasauvaksi. Voi ruveta taikomaan esimerkiksi Kirkkonumme Prisma. Kadottaa se. Siinä oiskin homma. Kiinan muuri ei siihen verrattuna mitään. Kuulutte sitten jo Hygolf-ryhmää. Jos ette kuulu, niin liittykää sinne. Facebookista löytyy. Meitä on siellä jo vajaa 500. Ja sit kun on 600, niin sit mä arvoon hyi golflippikse. Come on, tervetuloa vaan kaikille. Se lensi ilmas 129 metriä ja tosta on alle 3 metrin birkkuputti alamäkeen, oikein vasen breikki. Kaikki kannustaa ja tsemppaa, et nyt se sais sieltä edes yhden birkun uitettua sisään. Pitäis kehittää joku semmonen oma kannustuslaulu. Mitä voisi aina sit laulaa. Hei! Kiitos kannustuksesta. On pressitilaisuuden aika. Mika, mitkä tuntemukset missä tu birkkuputin jälkeen? En tiedä, valmistautuminen ei sujunut ihan optimaalisella tavalla, että kevään Etelä-Afrikan leirillä oli taifuuni ja harjoituskeskus lähti taivaan tuuliin. Tukijalka ei pidä ja piikkarissa on vähän löysät nappulat. Kiitos Mika, tämä riittää. Tästä näin. Hotellille ja jätessäkin ikkunaa ja itken itseni uneen. Kiitos paljon. 4 vuoden päästä on uudet alkuerät. Minä tiedän. Kiitos. Pelikirja ensimmäinen sivu. Osu pallo. Jos ei osu, niin se ei kyllä lennä mihinkään. Ikävä laji. Kerta kaikkia. 2 hyvää birkkupaikkaa peräkkäin. Molemmista. Ei palkintoa. Ja nyt saadaan sitten taistella. 20 metrinen chippi. Nyt saadaan virittää sitten. Että. Mut nää on näitä. Nyt tää on momentumi hetki. Juhani Tammiselle terveisiin. Tässäkö se on tän pelin kulminaatiopiste. Tästä taistella. Yes. Todella hyvä. Iso lyönti. Hyvä Mika. Ja nyt tulee iso väylä. 7. Kaikki aikojen monsteri. Lempäällä vaikein golfväylä. 7. 499 metri. Valtava metsäränni ensin. Ja kriini on kupera. Sinne on piilotettu elefantteja tai todennäköisesti jotain traktoreita, mut kupera se on kumminkin. Nyt taistelutahto. Sitä tarvitaan. Pelistrategiakirjat on luettu.
niin mä lyön tohon rautavitosen ulos ja sit siihen kakkoslyöntiin niin vähän pidemmän lyön, niin kun siinä on kuitenkin tilaa. Kaks 13 toi bunkkeri etulaita. Sinne voi lyödä spuunin tota vessaa päin. Yksi pieni vastatuuli. Vähän noi oksat edes, niin joutuu lyömään pikku kiarttari sieltä noitten oksien ympäri. Rautakasi. Kasi, 259 par 4. Se kapenee tuolta päästä aika rajusti. Niin mä lyön sinne satasen kyltille alas ja sit siitä rullaa sen mitä rullaa. Rauta 5. metriä matkaa. Pikkusen livahti tänne raffin puolelle. Se ei haittaa, kun mulla tuli tää 60 viikaten mukaan, niin ei muuta kuin liipastaa sinne lipun juureen, peruukin juureen. Ysi. 375 par 4. Doglegi vasemmalle. Tonne kulmaa oli 237, niin vedetään sinne drive Sepo ohjeella. Oh. 133, se on tossa bunkkerin reunassa, niin nyt tarvitaan niitä herkkiä pintakäsittelijä käsiä. Rauta 7. Mahtava juttu, että katsoit videon loppuun asti. Laita kanava tilaukseen, jos et ole tilannut jo. Ja ensi kerralla nähdään. Moikka!